Moduulin esittelyvideossa voit tuoda moduulin pedagogisen mallin ja oppimistavoitteet esille. Videossa voit lisäksi kertoa moduulin ajankohdan, sen tehtäväkokonaisuudet, toteutuuko jakso verkossa, luokassa vai monimuotoisesti ja mitä muita järjestelyitä siihen liittyy. Voit myös esitellä opettajat sekä kertoa palautteen annosta ja keruusta ja arviointiperusteista. Kun suunnittelet opetusta tukevaa videota, huomioi käsikirjoituksessa oheisessa kuvassa olevat vaiheet. Tuo oman alasi asiantuntemuksesi esille. Kerro lyhyesti, mene asian ytimeen. Katso moduulin esittelyvideo oheisesta osoitteesta.